Hei kaikille ja tänään esittelemme teille Ballonixin. Kuten näette, se muistuttaa joitakin pelejä, jotka tunnemme kuten Balloons tai Cappadocia joiltakin muilta toimittajilta. Mutta täällä se on Chicken Roadin kanalla, joten periaate on sama, täytyy saada pallo nousemaan niin korkealle kuin mahdollista ilman, että menettää panostaan tietenkään. Mitä korkeammalle se nousee, sitä enemmän kerran kasvaa, mutta sitä suurempi on riski, että se räjähtää. Hop, tuossa esimerkiksi tässä pilotamme 1.9, se menee hyvin. Kuten tavallista, voi panostaa hyvin pienestä 0,01 aina 5000 maksimissaan, luulisin, eikö niin? Tässä aiomme tehdä panoksia 100, miksi ei? Ja siellä on myös automaattinen pelitoiminto. Tässä voit asettaa tavoitteeksi esimerkiksi vähintään 2 kertaa ja tehdä 10 automaattista pyöräytystä esimerkiksi. Hop, aloitetaan ja se pelaa itsestään ja tavoittelee aina 2-kertaista. Joten meneekö se läpi? Se räjähti valitettavasti. Ja automaattisesti ei tarvitse edes klikata. Peli jatkuu ja lähtee käyntiin. Todella ei mitään yksinkertaisempaa. Ja siinä kertaa 2 suoraan loistavaa. Vielä kerran kertaa 2. Ja se jatkaa voittoja. Todella nyt olemme martingaalissa, joka menee melkein vaan yhteen suuntaan. Ja taas kertaa 2. Hitto, todella se on ilmasta rahaa, mutta se ei lopu. Todella 10/9 onnistuu. Vihdoin epäonnistumme. Joskus sen täytyy mennä pieleen. Siinä se on, joten nyt automaattikierrokset ovat loppuneet, mutta kuten voimme nähdä, se toimii melko hyvin. Ja muuten, perusperiaate, en ole varma mainitsinko sen, mutta pidät klikkausta ja heti kun päästät irti, hop, päästän irti, se lunastaa. Tietenkin, katsotaan kuinka korkealle voimme nousta. Jo 5 kertaa, vau, se menee nopeasti. Mietin, pitäisikö meidän cash out 10 kertaa, jos pääsemme sinne. Juuri ennen, harmi. Olemme jo ohittaneet login, hyvä. Se nousee taas. Ja 10-kertainen, siinä se on hyvä. Kuten voi nähdä, jos me tähtäisimme 4-kertaiseen tai 5-kertaiseen, mä luulen, että se osuisi melkein joka kerta, musta tuntuu. Hoplaa, noin 5-kertainen se olisi mennyt läpi, jos olisimme tähdänneet 5. No, joskus se menee pieleen ihan alussa, se voi myös tapahtua. Mennään, otetaan voitotulos pienellä 5,5 kertoimella taas. Kuten näette, todella yksinkertainen peli ja haluan sanoa, että erittäin tuottoisa, jos on onnea, erittäin helppo testata, erittäin helppo pelata, todella siinä on hyvä jännitys, aina vähän enemmän, mutta se on riskialtista, ei saa mennä pieleen. Joten suosittelen sitä teille, jos haluatte kokeilla sitä, tietenkin voitte käyttää linkkiä kuvauksessa ja sen myötä toivotan teille onnea.